Herra ulkoministeri, millainen oli ensivaikutelmanne Etelä-Afrikasta? Ai jumalauta. Maahan on mustan väestön osa rangaistussiirtola. Se on kerta kaikkiaan kuvottavaa. Tapasitteko te valtion johtoa? No totta helvetissä tapasin. Sitä vartenhan minä sinne menin. Tervetuliaispuheessani minä sanoin Fosterille suoraan, että tämähän on sikamaista. Täällähän eletään kuin pimeimmällä keskiajalla. Että siis valtion virallinen linja on rotuerottelu. Blankes ja non-blankes kyltit joka helvetin paikassa. Saatana, se on kuvottavaa. Kosketeltiinko noissa neuvotteluissa mahdollista bilateraalista kaupankäyntiä? No kyllä siinä oli neuvoteltu, kun minä sanoin, että yhtä ainutta Suomen markkaa ei tänne Auschwitziin enää tuoda, se on varma. Ja auta armias, jos minä löydän meidän kulmakaupan tiskiltä yhden ainoan Etelä-Afrikan appelsiini, niin minä tallaan ulkomaankauppaministeriöön ja hakkaa sitä porukasta perkelee pellolle. Siis noin kuvaannollisesti. Entä olitteko te tilaisuudessa tavata mustan väestönosan edustajia? No mikäli se olisi isännistä riippunut, niin en taatusti. Mutta minä karkasin niiltä. Ja voi Jeesus sitä elämää vantustaneessa, kun ei koulutuksesta, ei sairaanhoidosta eikä alkeellisimmistakaan ihmisoikeuksista hajuakaan. Tajuatteko? Lähtöpäivän iltana minä sitten jaoin niille onnettomille hammasharjasta attachea salkkuun kaikki, että olisi edes jotakin. Katsotteko te siis, että Suomen tulisi tukea mustien kansalaisoikeustaistelua esimerkiksi aseellisesti? No älä nyt aivan tässinä pidä. Ensimmäinen torrakka mustamiehen kourassa ja valkoiset vetää sen päiväisiä pärttylinöitä, että henkiin jääneet puree kielensä poikki. Ainoa mikä toimii, se on totaalinen saarto. Mikä on seuraavan matkanne kohde? Ensi kuun alussa minä lähden Puolaan ja jään sinne. Siksi aikaa kun asiat sitä